sit siinä on, tässä on kollegevuori ja niissä on kiinteä huppu ja sitten on vetoketju selässä. Ja ensimmäisenä, no tää on tämmönen hieno heppahaalari, avataan toi vetoketju kokonaan ja sitten sujautetaan pää läpi. Eli se voitaisiin ottaa tälle kätösiin ton hupun ja sit vaan laittaa tupposvantti vähän taaksepäin. Noin. Tuolta pistetään pää. Noin. Ja sitten etujalat sisälle. Eli täällä täytyy vetoketju olla kokonaan avattuna, jotta ne etujalat on helppo laittaa. Taitetaan vaan jalka ylös ja pujotetaan tonne hihaan. Taas vähän autetaan tätä tassun kanssa. Eli kun täällä on toi resori, niin katsotaan, ettei jää kynsi sinne väliin. Ja täällä on taas hyvin koko jalka kainaloon myöten tuolla hihas. Sitten tehdään vaan sama juttu toiselle jalalle. Eli täältä nostetaan ja pujotetaan noin. Sen jälkeen pistetään pienen matkaa tätä haalaria kiinni täältä ylhäältä. Katsotaan, että toi tuulilista jää siinä hyvin. Ja takajalkojen laitto on helppo tässä vetoketjumallissa. Eli nostetaan vaan ja autetaan taas toi tassu tuolta. Ja toinen jalka. Ja sit lopuksi vähän nostetaan täältä ylöspäin ja vedetään haalari koko matkalta kiinni. Niin, Svante, näytä. Pyörähdä.